Katsotaanpa, mitä Robloxille on luvassa, eikö niin? Joten tuossa on näkymä etuovelta, tuossa on kadunäkymä, hyvin hieno rakennus San Mateossa, Kaliforniassa. Joten menet näitä portaita ylös, otat muutamia vasemmalle ja sitten oikealle noista ovista. Ja sitten hei, tuossa on meidän kokoushuoneemme, tuossa on meidän luentosalimme. Tämä on Roblox. Service natural. Sinä on Eastern Summer Roadier, maksamme hänelle $3 ja 35 senttiä tunnissa. Hei äiti! Oi, tuolla on John. John ei työskentele täällä, mutta kyllä hän asuu toimistossa. Jote, kuitenkin, syrjiössä hahaha. Raised cuted to recover, don't voice the authority as the pedofiileja. Oi, tuolla on se asialainen Allen vai onko se asialainen Alex? En osaa sanoa. He näyttävät kaikki samanlaisilta. Kenen tuo on Alex plus Stayfitter, siitä 500 ruoskaniskua. Työntekijämme saavat Kindleja palkinnoksi lasten kieltämisestä. Taro has sex life theory over kill lists. Se here on duty for premium of Western Average Mules than we are over the Legos are, joo. He yrittäis keksiä miten kiertää lakia. Hyvin ahkeria työntekijöitä kuten näet. Se on Fortnitein perjantai, suosikkipäiväni viikossa, yeah. Harjoittele siltä varalta, että poliisi nappaa meidät. Future so the time to Roderick rather as kill. Älä unohda poistaa historiaa, Alex. Tässä on kaikki turhat Roblox-kuvat, jotka meillä on seinällä. Lisää lapsia, jee. Tässä on kaikki Roblox-fanifiktiot. Paljon enemmän turhaa roskaa. Hyvää työtä siinä kerrostalopelissä, Bill. John at Oakers take it hölmö, Hanhi take it hölmö, poika. Syökää, pienet possuni, on ruokinta-aika. Mennään. Joo, hitto joo, tää on se juttu. Täytyy laittaa 111 julisteet esille, täytyy kertoa heille kuka iski torneihin. Tää nigga on näppäimistömestari. Tää nigga pelaa kilpapeliä. Hän on maailman ykkönen. Kuka helvetti jätti verkkosivukoodauksen videoon? Nyt meidät hakkeroidaan. Voi helvetti. Tässä imettiin Roblox-lahjakortit. Ne ei houkuttelisi lapset rakennukseen. Korkeat lapsityöläiset. Lakkaa nauramasta, penikseni ei ole niin pieni. Mr. Brand so a third part of this. Se tyttö antaa parasta siis apua. Out of the heated työskentelevän nuoret. Okei, tuo on Roblox. Vittu sinulle. Tapa itsesi. Vihaan sinua. Lähde nyt. Sinun kaltaisesi eivät ole tervetulleita tänne. Roblox, missä saalistajat asuu.